Hellurei. Täällä ollaan. Ei ole kadottu. Vähän on kestänyt tämä meidän videon teko sattuneista syistä. Tässä oikeastaan voitaisiin käydä läpi niitä asioita, mitä se on vaikuttanut. Ja oikeastaan siinä pieni tämmönen esiajatus siitä, että mitä kuvattaisiin jatkossa. Joo, eli ei olla saatu aikaiseksi videoita nyt tässä vähän aikaa, koska ei oikein ole jaksanut eikä ole ehtinyt kuvata niitä. Joo, ja siihen oikeastaan meillä on 3 syytä, mistä meinattiin nyt tulevissa videoissa puhua kautta näyttää, kautta Kertoa ja... kysellä ja mitä kaikkea voi tehdäkään videovälityksellä. Mutta ykkösenä Number 1. Meillä olisi aivovamma. Se on vaikuttanut siis siihen, että me ei olla saatu kuvattua näitä videoita, koska mä oon ollut aika väsynyt ja näin, ja siihen liittyy työt ja opiskelut ja ihan kotielämä ja kaikki liittyy tähän aivovammaan sitten. Ja se on nyt ollut vähän semmonen tässä taas hetken aikaa sinne väsyttävä asia ainakin mulla. Niin haluttaisiin siitä puhua. Että mä kertoisin siitä, miten se on mulla ja miten mä oon kokenut se. Ja nyt on kohta 6 vuotta mennyt onnettomuudesta ja mä oon vasta nyt niinku ruvennut tajuamaan sitä asiaa, että tässä on aika kauan mennyt. Ja sitten Petrin näkökulmasta aivovammasta, että millaista on elää tämmöisen tyypin kanssa ja miten Petri sen kokee ja miten se vaikuttaa hänen mielestään meillä kotona ja näin. Että meillä olisi siitä aika paljon kerrottavaa ja sitten olisi kiva, jos joku kyselisi sieltä, haluaisitteko tietää jotain aivovammasta, mun aivovammasta yleisesti, mitä osataankaan kertoa tai osaan kertoa, että olisi kiva saada sieltä päin jotain juttuja, mitä haluatte kuulla, niin helpompi sitten kertoa teille tästä. siinä oikeastaan semmonen japin hankalin asia varmaan elämässä tällä hetkellä. No niin. Kakkosena mun tyttären sairaus, joka on 3 kuukautista asti ollut hänellä. Ja vaikuttaa jokapäiväiseen elämään. Lääkityksen kannalta ja sit sen vahtimisen kautta hoitamisen kannalta. Ja siitä, että ei ole oikein varmuutta, miltä se tulee näyttämään tulevaisuudessa. Voi olla oikeastaan asiat kuin hyvänsäkin sit, niin jossain vuosien päästä. Eli kyseessä on Dravetin syndrooma. Että jos siellä on joku, joka tietää kyseisen sairauden, niin voisi laittaa kommenttia meille tai omia ajatuksiaan tai kysymyksiä tai mitä vaan, että se on aika harvinainen juttu. Ilmeisestikin, niin onko siellä ketään, joka tietäisi ja olisi kiva, jos siellä tämän kautta sitten viimeistään löytyisi joku muukin, jolla on kokemusta tai perheessä tai itsellään niin kuin tätä. Kyllä. Vähän kokemuksia ja semmoisia asian tiimoilta. Kolmantena meillä on yksi tämän hetken isoimmista asioista myös, mikä on nyt tässä viime viikot vienyt energiaa hyvin paljon, on isien oikeudet. Ja velvollisuudet. Ja tässä tapauksessa minun oikeudet ja minun velvollisuudet. Siitä olisi ihan hauska puhua, tai ei se niin hauskaa ole, mutta yleensäkin puhua. Kyllä, että eipä hirveästi julkisuudessa tuu ainakaan vastaan, ei ole meille kummallekaan tullut niin kuin pahemmin missään, että puhuttaisiin isien oikeuksista, että paljon puhutaan äitien oikeuksista. Myös onneksi nykyään, että olisi niin kuin vanhempainlaki, eikä pelkästään se äitiyslaki, mutta ei kuitenkaan ihan itsessään isien oikeuksista puhuta, joka toki mun mielestä on hyvä, että on se vanhempainlaki homma niin kuin puheena ollut, että se on hyvä, mutta me haluttaisiin puhua isien oikeuksista. Että ei Petri ainoastaan, vaan minä haluan kyllä todellakin puhua ja olla äänenä tähän näin. Ja kun tiedän sen, että samankaltaisia tilanteita kuin mulla on, niin on tällä hetkellä varmaan monia satoja tuhansia Suomessa. Niin se, että
kukaan ei oikein asiasta puhu ja miehet ei yleensä niinku tiedä edes niitä oikeuksia, niitä nyt mitä sit sattuu olemaan. Niin kyllä. Mutta tässä on ollut 3 semmoista asiaa, mitkä niinku on nyt tätä videoakin viivästyttänyt, että ne on ollut nyt aika pinnalla meidän elämässä ja totta kai aina tulee olemaankin, mutta nyt ollut niinku aika näkyvästikin esillä. Ja niistä ollaan haluttu puhuakin tässä jonkun aikaa, mutta ei olla saatu aikaiseksi, kun ei haluta tehdä mitenkään puolivillaisesti näitä videoita, että ihan kunnolla. Mutta sitten 4. Mä osaan näyttää. Noin. Niin oikeastaan tämän kaiken viikkojen raskauden. Ei hänen raskauden. Eikä minunkin, vaikka vois sille luulla, että ehkä voisi oleta. Ei kenenkään. Niin. On tulossa reissu. Kyllä. Mihin mennään? Joululomalle. Niin, mennään joululomalle, mutta mihin me mennään? 4. Madeiralle. Portugaliin, Madeiralle, saarelle. Kyllä. Ja se oikeastaan niinku parhautena tässä näin, niin pääsee nyt nollaan tämän syksyn ja alkutalven aika lailla niinku täysin. Ihanaa. Ja päästään ihan 2 viettämään sinne joulua. Tää on ollut munkin itse asiassa haave onnettomuudesta asti, että pääsisi jonnekin muualle, niin nyt on ihan kiva päästä toteuttaa tämmönen, että lähtee muualle ja sit ihan 2. Niin haluttaisiin sieltäkin tehdä video, että saa nähdä 1, 2, 3 videon, monta nyt saahankaan aikaiseksi, että jos innostutaan, niin kuvataan vaikka joka päivä jotakin, mutta olisiko teillä toiveita? Toivottavasti nyt joku kommentoisi johonkin, mutta että onks sieltä jotain, mitä haluaisitte, että varmaan paljon niinku pyörätuolista käsin tai niinku pyörätuolin näkökulmasta kuvataan, joka nyt on ollut mulla alusta asti teemana näissä jutuissa, mutta nyt ei ole pelkästään elämä enää sitä, koska hän on änkeytynyt kanssani näihin juttuihin mukaan. Eli viikon päästä lähdetään, niin siihen mennessä jos tulisi jotain ideoita reissuvideoon, niin kannattaa kommentoida. Kyllä. Elikkä aivovammaa, Dravedin syndroomaa, iskejuttui ja joululomareissu Madeiralle. Et sellaista luvassa. Todennäköisesti lomareissuvideo tulee sitten jossain alkuvuoden puolella siinä piakkoin. Yritetään sitten väsätä sitä kasaa, mutta kannattaa seurata mua Snapissa. Sinne siellä tulee. ainakin on asiaa. Mun Snap-nimi on varmaan J. Saloranta. En oo varma, mutta voi laittaa se sitten tuohon videon alapuolelle, että kun mä varmistan mikä se on. En mä tiedä. Mahtavaa. Upeeta. Mutta niin se vaan käy, tämä homma meiltä ja aika paljon olisi tommosta diipimpää juttua, että pysykää mukana. Ei muuta kuin tukka taakse ja elämä on Ja pehukku ylös tälle videolle siis, tietenkin. Tibadau. Heippa! Hei hei, kohta alkaa jääkiekko. Tää oli parempi. Niin varmaan oli.